No niin, eli Schnauzerien korvien teippaus. Eli melkein parasta teippiä on tämmönen Leukoplastin kangasteippi. Eli leveys on joku 1,5 senttiä. Niin tästä otetaan sitten sopivan pituinen pala. Eli mikä menee korvasta korvaan. Tästä ihan summittaa tommonen pala. Eli tarkoitus on nyt, korvat, silloin kun hampaat vaihtuu, niin korvathan voi nousta näin ylös. Mikä harvemmin nyt keskisnautsilla tapahtuu, mutta useimmiten voi olla, että menee tälleen kaksin kerroin. Niin silloin on hyvä teipata ne korvat, että ne asettuu oikeaan malliin. Eli aloitetaan sillä lailla, että otetaan teippi ja pannaan se tänne korvan sisäpuolelle korvan etureunaa. Noin, painetaan se kiinni. Sitten pannaan kaulan alta ja sama homma sitten toiselle puolelle. Eli korvan etureunaa, sitä kirsun puoleista, nenän puoleista reunaa. Teippi kiinni. Tietysti tämmöinen teippi pitäisi olla kerralla oikein, koska jos sitä joutuu irrottaa, niin se ei enää pidä kunnolla. Ja kireys on sopiva silloin, kun sinne menee sormi väliin. Eli ei tarvitse vetää ihan näin tiukalle, että silmät vääntyy, mutta ei sitten jätetä liian löysällekään, muuten niistä ei ole mitään hyötyä. Sitten otetaan toinen kierros teippiä. Eli sama idea. Mutta nyt teipataankin ulkopuolelta. Eli aloitetaan täältä korvan ulkopuolelta sisäreunaa vastakkain, mitä äsken pantiin. No niin, nyt meillä meni jo teippi sekaisin. Noin se haittaa. Sitten täältä kaulan alta liimataan nämä teipit yhteen. Äskenhän jäi se liimapuoli ulospäin. Ja sitten vedetään täältä korvan sisäreunaa ulkopuolelta ja vielä sitten pään yli. No. Ja saksilla vaan sitten poikki. Eli nyt idea on siinä, että ensiksi oli siis korvan sisäreunaa sisäpuolelta. Sitten vedetään korvan sisäreunaa ulkopuolelta ja vielä pään yli sen takia, että ei jää niitä reunoja, mistä sitten pentu saisi rapsutettua ne auki. Tämmönen pääpaketti on. Teippiä pidetään viikon verran ja sitten sen jälkeen napsutaan se täältä, jos nyt on pysynyt, niin alhaalta auki näin ja saa korvat tuulettua siinä päivän verran. Ja jos ne teipit edelleenkin pysyy tolla tavalla, niin sitten on helppo ottaa täältä tämmöiset pikkupalat ja teipata tuolta uudestaan ne kiinni vaan täältä panemalla nämä äskeiset palat täältä yhteen. Tässä vaiheessa yleensä ne teipit on jo kyllä niin likaantunut ja kulunut, että ne on monesti joutuu vaihtamaan kokonaan. Eli täällä kaulan alla on sitten tämmönen pieni lenkki. Mutta tarpeeksi tiukalle, että jos on liian löysällä, niin niistä ei ole mitään hyötyä. Eli tämmönen pääpaketti sitten. Okei.